No niin, terveys vaan kaikille. Tapias Noro 7 tässä taas ja tällä kertaa mehän pelaamme taas vaihteeksi Spider-Mania. Koska miksipä ei. Olen saanut yhdeltä tyypiltä kommentin ja mä haluan vastata siihen. Mä tekisin YouTubeen videoita TF2:sta, mutta mun tietokoneeni ei nyt tällä hetkellä siihen kykene. Joten pahoittelen niitä, jotka toivoisivat muuta TF-videoita, niitä ei ole tulossa vähän aikaa, ainakaan 2-3 kuukauteen, mutta heti kun niitä tulee, mä pistän niistä ilmoitukset yhteisökohtaan. Eli pistäkää kaikki ilmoitukset päälle ja muistakaa käydä tsekkaamassa niitä. Mutta koittakaa myös nauttia näistä Spider-Man Let's Play kautta Walkthrough videoista, jos mä oon mahdollista. Eli läpipelusta, koko pelin läpipelusta. Mutta joo, viime kerralla me hoidettiin rikoksia ja nytten meidän pitäisi jatkaa siitä, mihin jäätiin. Ja saapi nähdä, mitä tässä tapahtuu. Viime kerralla me hoidettiin rikokset ja me saatiin soitto, että meidän pitäisi käydä tsekkaamassa niin eräs rakennus tai varastorakennelma tai vanha tehdas, en nyt muista kunnolla siitä, on aikaa kun viimeksi pelasin. Nytten päivä, jolloin mä kuvaan tätä videota, on vielä 4.3. Eli 4.3.2021, joten se on vielä torstaita. Ja siinähän se vastaus tulikin. Nyt me mennään tehtaalle. Saa nähdä, että mitä siellä tehtaalla, tai mikä siellä tehtaalla meitä oikein odottaa. Olen myös pitänyt vähän aikaa taukoa tästä niin kuin Spider-Man-pelin pelaamisesta taas, ainakin viikon kaksi, niin olen ruosteessa. Mutta toivottavasti se ei haittaa, eiköhän näppäimet palaa mieleen. Nimittäin ovehan minä joskus pelannut Spider-Mania. Mutta tämän uudelleen pelaaminen äärimmäisellä vaikeustasolla pitkiä aikoja tekee tästä pelistä mielenkiintoisampaa. Meidän tavoitteena me on sitten siis käydä tutkimassa tää TS-rakennelma ja saa nähdä miten tässä käypi. Toivotaan, että hyvin. Ja nyt alkaa shh. Got it, boss. Tripling security. Demons won't touch a thing. Listen up! Demons are making moves on all our caches. Lost two tonight already. Boss may be in lockup. That don't mean his hardware's up for grabs. Comm check, Eagle 2. You up? Eagle 2 reporting in. Eyes on. What caches are the demons after? Need to take out Fisk's men and figure out what they're guarding. Whatever it is, I don't want it in Fisk's or the demons' hands. Snipers everywhere. Might need to deal with them first. Okay, nyt meidän pitää toivoa, että saamme nämä hiljaisesti hoidettua. A lot of junk scattered around here. A well-placed web shot could make a great distraction. That sniper has a guard watching him. May need to divide and conquer. Koitamme hoitaa tämän mahdollisimman sniikisti. Toivon mukaan se onnistuu. Mutta joo, pitää sanoa, että Spider-Man on yksi minun suosikkipeleistäni. Ehkä kaikkein paras peli mun mielestä. Sanotaan näin, että jos voisin, haluaisin olla kuin tämän Spider-Man. Jos vaan voisin, jos olisi ihan mäkkivoimia. Mutta joo, pahoittelut myös tästä, että videot ovat olleet pitkiä ja yksitoistoisia, koska olen työstämässä minun pikkuvelini. Niin, kuten olen sanomassa, mulla ja mun veljelläni
on tuota niin kuin niin tavoitteena tehdä yksi videoprojekti. Voi ei! Huh, se oli lähellä. Voi ei, ne alkavat liikkua. He huomaavat, että jotain outoa on tekeillä. Noniin, nyt pitää olla extra ninja. Okei. Okay. Mitä seuraavaksi? Näyttää kyllä pahalta tämä. Minua huolestuttaa jo nyt valmiiksi. Minua pelottaa, en halua mennä. No, pitää mennä. Noniin, kaikki on hyvin, Tapio. Kyllä sä oot epic joidenkin mielestä, jos et kaikkien. Sä pystyt tähän! Yeah. Huh! No se kävi helposti! Mua huolestuttaa vähän nuo tyypit tuolla. Katsotaan, saisinko minä tehtyä näin. Dano, that you? Hui, ei! Se ei osunut! Aivan varmasti osui siihen! No, pitää tehdä näin. Pastille. Sinähän et mene sanomaan yhtään mitään, kuule. Yeah. Can't have vigilantes trespassing or doing illegal searches. Yeah, I know. Which is why I brought a warrant. So what do you say we do some perfectly legal searching? I like the sound of that. What's your name? Officer Davis. Call me Jeff. And you are? Just messing with you. My son's a big fan. So, that warrant cover breaking down doors? Not without a lot of extra paperwork. Okay. I'll find another way in. Any place this rundown should have a hole in the wall or a broken window. Check around back. I'd go myself, but you know, not Spider-Man. Mutta joo, tossa on Milesin isä. Tää on aikaa vielä silloin, kun hän oli elossa. Jossain takana hisei. Thank you.
Let's go inside. No funny. I feel like I'm in a horror movie. Hello? Any fisherman with a grudge and a hook for a hand? Okay, where's that locked door? Jeff, you there? I'm doing my best to refrain from knock-knock jokes. Appreciate it. You see a junction box powering the door? Yeah, got it. If we can overload it, that should force the door open. Smart, but I don't have anything that packs enough current. Try this. Stun gun, genius. Capacitors in this are just what I need for an upgrade I've been thinking of. No, otetaanpa tämä niin kuin lamautin. Saatuasi lamauttimen voit nyt rakentaa sähköseitin. Hienoa. Rakenna sähköseitin pitämällä X-näppäin pohjassa. No tehdäänpä se. Sähköseitti avattu. Hienoa. Ja voimme näköjään upgradeatakin sen. Eiköhän vähän. Okei, näitä ei voi. Aika lailla se on jo selvää. Mutta joo. Joo, kuten muistan oikein, meillä ei vielä tarpeeksi näitä pointteja, että saamme vaikkapa tämän auki, joten ehkä on parempi vaan jatkaa siitä, mihin jäimme. Eli tarinaa. Electric web for the win. Gadget man. Remind me of my son. Started taking apart the TV when he was 5. Now he's unlocking his friends' phones. Sounds like he could teach me a few things. Okay. Nothing illegal in plain sight? Kinda anticlimactic, huh? First glance. Let's look closer. Looking for something specific? This yard's been here a long time. Bootleggers used to use it back in the day. Gotcha. Those guys love their hidden rooms. Check it out. Sound hollow to you? I got a hidden panel, like the one on the door. The conduits lead out the back. Look for another junction box. Let's see if my mask lenses can pick up the conduits. Did that work? Nah. Must not be the right box. Keep looking. Got you, pal. No way I could have unlocked this myself. Hey, I doubt I would have found it without you. Hmm. You got a big fat nothing. Well, there's one secret room, there could be more. Notice anything about the floor? They can hide the doors, but not the scrapes they leave. Keep an eye out for more of those. Mielenkiintoista. Piltattu huone. Now that I know I'm after scrapes, I should take another look around. Found a scrape. Oh. I guess normal doors don't count, huh? Good guess. Oli pakko. Where else could there be scrapes? No kaiketi siellä, missä on tuota näitä... Niin sanottuja kontteja. Sieltä voisi olla ihan hyvä aloittaa. Siellä. Look for how to place scrapes on any surface. Hey dirt. Scrape, no door. None I can see anyway. Great. Be right there. Maybe not. Elevator's busted. Sit tight, I'll pull you up. Second floor, rusted machine parts, big honkin' rats.
Careful, the bridge is out. I got this one. Nice, stuck the landing and everything. We're not all donut eaters. Fair enough. Another secret door. I'll rig the lock. Let me know if you find the jump sequence. Yep, on it. Found one. Nailed it. Hell yeah, you did. Hey, check this out. That's that alone. I'm starting to feel like this is Fisk's way of messing with me. But look at the walls. They kept guns here. They wouldn't have moved them to the front door. Gotta be a passageway we're missing. Check out the wall. This might control access to another area. Fisk's men were talking about a vault. Maybe we're close. Bet on it. Looks like a dual circuit. See if you can find a second junction box. Found it. Clear. You were right, Jeff. Trap door. Outstanding. Think you can help me out? This thing's heavy. No, tullaanpas auttamaan. One, two, three. Well, that isn't spooky at all. Probably an old bootlegger's tunnel. And it looks like no one's cleaned it since Al Capone. Big chunk of concrete in the way. I can't get through. Let me see how it looks from the top. Got room to maneuver here. Hang on. What was that? Subway, maybe. Let's hustle. Place is unstable. Okay, that definitely wasn't a subway. No. Sounded like explosives. And that sounds like demons. The vault! Hurry! Come on, let's go! Damn. Demons are already gone. How'd they beat us here? Must be a back door. See if you can find it. This place is one hell of an armory. It was. There's a fenced-off room here they didn't bother with. Too much effort to break in when you can just peel back the wire mesh over this gun rack. They didn't want the non-lethal stuff. They passed up smoke grenades, flashbangs. Smash and grab. They were moving fast. Got empty crates here. And it looks like they took the ones they didn't clean out. There. They blew the locks to get in. Shh. Demons. Stay here. Hell no. It'll take both of us to stop them. And some of these. They're moving. Let's go. Get them! Find cover! That's what I'm talking about! I got your back!
is impeccable. Yeah. See? I've got friends too. Popping smoke. Taking aim. You too. Yeah. Oh. Firing. Stay clear. Tossing a smoke grenade. Antakaa ku autan teitä ovien kanssa! Yeah, hoidellaan ne! Huh, so hard. So hard. If I lose two trucks full of gunmen in one day, it's time to hang up the web. Minun osu! Täällä enää ajele, sekin pieni! Vaarannat liikenteen! Oh no! Help! But not this time, I help! Oh no! Oh, nyt pitää rampattaa! Räppätä, huh! Se oli lähellä. Vedä! Oh shit! Huh! Se oli lähellä. Kiitos, Jave! Ei kun tarkoitin Davis. Kiitos. Toi oli hyvä lyönti. Äijä. Tulehan. Niin sitä pitää, äijä. Sä oot sankari. Hienoa sitä, Davis. Great job, dude. We've now identified the officer as Jefferson Davis. We're being told he has minor injuries and is expected to make a full recovery. Excuse me, miss. Are you supposed to be here? More than you. After that auction house thing? The Bugle put me on the city beat, which means I get to focus full time on real stories like this. And the demons. You know the closer you get to them, the more you become a target, right? The closer I get, the better chance we have to stop them. We? Officer Davis, Mary Jane Watson, Daily Bugle. No comment. I don't blame you.
But these guys are gonna tell their story with or without you. And they thrive on controversy. So what's your end? I don't have one. I just listen. Okay. Up in. She's good. No, se meni hyvin. Man, I'm beat. Time to head home and get some sleep. Me voitais mennä tonne, mutta nää me svinnataan sinne. Pikasiirre pitämällä X-näppän pois ja Peterin asunnon päällä. Me ei haluta tehdä tota. Mitä? Onko meidän pakko tehdä oikeesti? No, tehdään sitten. No, kuulkaa, tämäkin jotain jakso oli tässä. Me ei voida tehdä mitään muuta kuin lopettaa tähän ja jatkuu. Kiitos kaikille, kun katsoitte. Toivottavasti nautitte. Muistakaa käydä tsekkaavassa kaikki mun vanhat niin kuin Spider-Man Let's Play pelailut. Kaikki mun Spider-Squadin kanavat. Ja muistakaa eritoten käydä tsekkaavassa Al Arlingtonin Weaselin videot, jossa hän tekee tästä niin Let's Playtä livestreamissään. Ellei jopa vulu tai kokonaista pelaavista, eli sivutehtävät, pikkutehtävät ja cetera cetera. Käykää tsekkaavassa. Mutta seuraava jakso on asti, se olisi kuukaa taas. Moikka ja pysykää mahtavina. Bye bye!